Arvoisa yleisö, Suomen Islannin hevosratsastuksen maajoukkueessa on vuosien mittaan nähty monia häikäisevän hienoja ratsukoita. Tänäänkin monet heistä ovat esittäneet upeita suorituksia täällä Ypäjän ovaaliradalla. Haluamme esitellä teille nyt 9 huippuratsukkoamme vuosien varrelta. Ratsastajiemme arvioivat arvostetut tuomarimme Laura, Anna, Johanna. Radan laidalla näkyy myös tuttua väkeä, valmentajia ja ratsastajien tukijoukkoja. Ensimmäisenä radalle pyydän hienon viisikäyntiryhmän. Annika ja Herakles, Kummi ja Kranstein, Makki ja Hammur. Herakles on Ruuni Hallakko ykköspalkinnon viisikäyntiori. Heraklesin kanssa Annika voitti viime vuonna 2 SM-pronssia ovaaliluokissa ja passilajeissa he voittivat SM-pronssia ja hopeaa. Annika Kyrklund on kokenut kansainvälinen ratsastaja ja nyt hän näyttää meille seuraavalla suoralla passia. Tuomarilla näyttäisi olevan nyt jokin kommentti Annikan. Kummi ja Kranstein. Kummi on Islannin hevosalan ammattilainen, joka on vuosien varrella nähty Suomen huipulla kilpailemassa useilla eri hevosilla. Tänä vuonna Kummi kilpailee Edda Ollikaisen Hörduruunalla, mutta tähän näytökseen hän saapuu ratsunaan Kranstein, joka on Anki Väyrysen omistama ykköspalkinnon viisikäyntiori. Kummi ja Kranstein ovat vuoden 2014 ja 2015 viisikäynnin hopeamitalisteja sekä 2015 senioreiden viisikäynnin kombinaation kultamitalisteja. Kummilla näyttäisi olevan tänä vuonna omat housut jalassaan. Makki ja Hammur. Hammur on 8-vuotias Makkin oma kasvatti. Se on vasta kisauransa alussa. Nämä mestaruuskilpailut ovat Hammurin 4. kisat. Tämä komistus on veljeskatraan keskimmäinen, siis hevonen, vaikka kuulemma niin on ratsastajakin. Islantilainen Makki on ratsastanut ja kilpailut menestyksekkäästi eri hevosilla useita vuosia. Kiitos ratsukoille, hienon näköistä menoa. Haluatteko ratsastaa vielä kunniakierroksen? Annika näköjään ratsastaakin jo. Häntä ei tarvitse kahdesti käskeä. Seuraava ryhmä esittää meille tölttiluokkia. Saamme nähdä yhtä aikaa radalla sekä töltti T1 että töltti T2 suoritusten helmiä. Radalle tulee seuraavaksi Juha ja Rödul, Rödul fra Hölsmulla 1 eli Roope on ykköspalkinnon jalostusori ja 15-kertainen Suomen mestari vuosilta 2007–2015. Merkittävimmät kansainväliset meritit tällä ratsukolla on MM-kilpailuiden 8. sija vuonna 2011 ja PM-kilpailuiden 5. sija vuonna 2014. Yhteistä taivalta Juhalla ja Roopella on takana jo 11 vuotta. Pyydän tässä vaiheessa ratsukoita hidastamaan ja ratsastamaan 120 sekuntia rauhallista käyntiä pitkin ohiin. Seuraavaksi esittelen Arnellan ja Tourin. Ja todellakin sitä rauhallista käyntiä pitkin ohin olisi nyt tarkoitus ratsastaa. 22-vuotias Arnella on saavuttanut 22 Suomen mestaruutta eri hevosilla. Mustalla 13-vuotiaalla Orilla on Thorilla. Nella saavutti viime vuonna MM-pronssia nelikäynnin kombinaatiossa ja 4. sijan T2-luokassa. Juha, voisitko mennä jo sitä rauhallista hidasta käyntiä? Oppan Gangnam Style. Nyt ratsukot voitte vaihtaa suuntaa. Ryhmän 3. ratsastaja on kuttiratsunaan Lord. Oppan Gangnam Style. Piti siis vaihtaa suuntaa. Op. Anita ja Pekka
Jaakkolan omistama Lord on komea ja näyttävä viisikäyntöjori, jolla on helppo ja luonnostaan tahdikas töltti. Se on kantakirjattu. Toisella palkinnolla islantilaissyntyinen Kutti on pitkän linjan ammattilainen. Huomio suunnan vaihto. Arnella ja Thor varmaankin esittävät tölttiä vapaa-ajan ja molemmat miesratsassamme hienoa lisättyä tölttiä. Tuomarit voivat tässä vaiheessa pohtia pisteitä ja kommentteja. Ahaa, nyt Juha näköjään keskeytti suorituksensa ja poistuu radalta. Nella ja Kutti voivat myös hidastaa. Kiitämme tölttiryhmää hienoista suorituksista. Viimeisenä kutsumme paikalle jälleen viisikäyntiryhmän. Ensimmäisenä radalle saapuu Katja. Kappastuomaritkin ovat jo heti valmiita antamaan pisteitä. Mahtavaa! Kati Prumpton on 25-vuotias hevosalan ammattilainen. Hän asuu Etelä-Ruotsissa ja kilpailee maailman huipulla Orilla-Smorilla. Kati on ratsastanut Suomen maajoukkueessa vuodesta 2002 lähtien. Katian merkittävimpiä saavutuksia ovat 25 Suomen mestaruutta sekä useita mitaleja kansainvälisissä kilpailuissa. Viljar ja Katje saavuttivat yhdessä MM-kultaa vuonna 2007. Viljar on 23-vuotias ykköspalkinnon jalostusori ja sen omistaa Sanna Rönni. Jenni ja Mjolvit eli lumppari. Jenni Kurki on nurmijärveläinen Islannin hevosalan ammattilainen. Takanaan Jennillä on muutamia maajoukkueedustuksia. Vuosien varrella menestystä on tullut kotimaan kilpailuissa lukuisina Suomen mestaruuksina eri hevosilla. Tänä vuonna Jenni kisaa hienolla jalostusorillaan Jöömurilla, mutta Jorma on nyt selipaattivapaalla, joten tähän esitykseen Jenni saapuu hujoppi kaunokaisella nimeltä Mjalvit. Jenni omistaa yhdessä Timo Kaarakaisen kanssa tämän tamman, jota myös lumppariksi haukutaan. Lumppari edustaa suuria sukulinjoja ja on näyttänyt kyntensä kilparadoilla kaksinkertaisena töltti T2 Suomen mestarina. Lumppari on varsannut 2 topakkaa orivarsaa Jormasta. Oona ja Yngvi. Oonalla on 2 kansainvälisen tason kisahevosta, molemmat ykköspalkinnon oreja. Ulomusta 11-vuotias viisikäyntiori. Yngvi on vasta hiljattain Suomeen saapunut 10-vuotias rautias nelikäyntiori Hyylur. Yngvi ja Oona ovat voittaneet Passilajeista 2 SM-kultaa, menestynyt PM-kilpailuissa ja viime vuonna MM-kilpailuissa. He saavuttivat 250 metriä passijuoksussa nuorten 4. sijan. Nyt Oona ja Yngvi näyttävät meille passia. Kylläpä Yngvi lähti kuin nappipaidasta. Kiitos näille hienoille ratsukoille. Nyt näyttää radalle saapuvan Selvi ja Jaltti, jotka ovat hekin tiiviisti satulassa tämän kisaviikonlopun. Nopeiden Islannin hevosten vierellä on valmentajien helpoin liikkua polkupyörillä. Molemmat ovat huippuvalmentajia, jotka auttavat uupumatta Suomen askelaidratsastusjoukkuetta. Hetkinen, Tanja Ufer tässä nyt hätyyttelee meitä SRL:n palkitsemissäännöistä. Aivan, palkintojen jako tulee suorittaa nyt ruusukesääntöjen mukaan. Pyytäisin nyt kaikki 9 ratsukkoa vielä radalle.
johtaja Silvia Ufer ja Sihy edustaja Sara Kiin.